Furnaan johtaa Meija Leguasta yli 2000 askelman portaat. Ne kulkevat tosi jyrkässä rinteessä. Reitiltä näkyy upeita Ribera Bravan laakson maisemia sekä todella hieno vesiputous. Reitti ei ole vaikea, mutta se on raskaudeltaan vaativa. Matkalla luultavasti tulee muutama hikipisara otsalle. Nämä portaat ovat aikoinaan olleet ainoa kulkureitti syrjäisestä kylästä alas laaksoon. Portaat alkavat Ribera Bravan laaksosta Meija Leguan kylästä pienen autokorjaamon vierestä. Portaiden alussa on opastaulu reitistä. Porrasreitti Furnaan on pituudeltaan vain 1,6 kilometriä. Nousua Furnaan kylään on noin 350 metriä. Ensimmäiset 300 metriä noustaan noin 500 metrin matkalla. Heti alussa portaat alkavat nousta melko jyrkästi ylös. Kannattaa aloittaa rauhallisesti ja pysähtyä välillä ihailemaan laaksoon avautuvia maisemia, sillä portaita tulee todellakin riittämään joksikin aikaa. Maisema Ribera Bravan laakson yli on todella vaikuttava. Jossain tuolla vastarinteellä toisella puolella laaksoa virtaa Levada do Norte. Olen kuullut sanottavan, että portaissa kulkeminen vaatii niin sanottuja Madeiran polvia. Se on ollut valtava työ näiden portaiden rakentamisessa. Matkan varrella on muutama kallioon louhittu onkalo.
Portailta on komea näkymä vesiputoukselle. Putous on Furnan halki virtaavassa joessa. Vesi putoaa noin 100 metriä 2 portaassa alas laaksoon. Tuolla näkyy vesiputouksen juurelle menevän myös polku. Tuolla laakson toisella puolen näkyy Espikaon kylä. Tuolla harjanteella ja osittain harjanteen takana kulkee Espikaon kylään johtava porrastettu polku. Siitä reitistä on oma video YouTube-sivuillani. Vihdoin olemme nousseet jyrkimmän osuuden ja polku muuttuu loivemmaksi. Joskus on ollut maanvyörymiä ja pudonneet maamassat ja kivet ovat murjoneet kaiteita.
Myös Eira du Moraon kylä näkyy tuolla kalliokielekkeen päällä. Sinnekin on polku Ribeira Bravan laaksosta. Furnan kylän alueelta ja Ylängöltä löytyy paljon lisää polkuja ja reittejä, joita seuraillen voi kulkea vaikka Enkumeadaan asti.